nappulaa! Ei tätä nappulaa, nappulaa. Paina nappulaa. Tämähän alkoi aivan loistavasti. Hyvin lähti taas käyntiin. Sinne meni meidän spora. Oltais haluttu lähteä Linnanmäelle. Mutta mikäs tässä ootellassa, kun on kaunis kesäpäivä? Mitä? Tässä nyt sitten. Mulla on kädessä GoPro. Mä ajateltiin tänään kuvata Linnanmäellä pause-haaste. Pause. Ja kaikki ei välttämättä tiedä, mikä se on. Ideana se on tämä, että Joona, nyt mä voin demonstroida. Pause. Tai pause. Mutta tietenkin tilanne tulee olemaan vähän joku muu kuin juominen. Meillä on mukaan täällä kuvaaja Stian. Stian on tuttu kaikkialta. Tää video on myös toteutettu tuossa. Chillisti. Tää video on tosiaan toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Bonbonin kanssa. Meillä on pikku miitti tosiaan, ennen kuin mennään Lintzel. 5 nopeinta, jotka tulee moikkaan meitä. Saa rannekkeen. Ja karkki. Me annetaan karkki jaataa tuo, koska ollaan tämmösiä tuttuja namusettiin Sins 2018, kun muutettiin tänne. Ai jaha, silloin. Mulla on tietysti vähän unihiekkaa vielä. Unihiekkaa? Ja koska sä heräsit? Äsken vai? Ei. Pari tuntia sitten. Niin, kävin salilta saamu. Ottaa se päivän energiat. Niin. Salilla. No, kävit jääkaapilla. Niin. Kanasia söi. Kanasia. Kyllä tiedät. Aivan random aikoihin. Me ei olla kyllä ikinä silleen niinku normaalia. Ei olla, koska missä. Me ollaan keskikesällä joku lauantai, joku jono, joku 2 tuntia kaikkialla. Ei olla, mä käydään Korkeasaaressa joulukuussa yksityisoppaan kanssa, siellä on muita asiakkaita. Okei, me käytiin poistamassa nyt noin meidän rannekkeet. Kyllä. Meillä on 8 kappaletta rannekkeet, joista 5 me pistetään eteenpäin, koska me tarvitaan jokainen yksi ranneke, kun me täällä Lintzellä ollaan. Me tuli hullu hyvä idea, että me annetaan Stianille nää rannekkeet. Stian kävelee, koska tuossa porteilla oli törkeästi teitä, jengiä, uskomatonta. Niin, me annetaan Stinille nää rannekkeet. Stini dallaa niiden ohi. Jengi on vaan silleen, että okei, toi on Stini. Me tullaan hetkeenpäin perästä. Sitten jengi tulee siihen meidän luo, koska ne haluaa ne rannekkeet, koska me sanottiin, että 5 ekaa saa ne rannekkeet. Mutta sen jälkeen me kerrotaankin, joo, että rannekkeet, ne on Stinillä. Täällä sataa, voi räkä, mutta mennään eteenpäin ja tehdään tää keissi. Kiitos Bonbonille, että mahdollistetaan, että me saadaan ajantaa jengille rannekkeet. Se on kiva antaa ihmiselle hyvää eteenpäin. Se on kaikkein parasta, kaikkein A ja O. Karkki kanssa! Ensimmäinen. Kiitos. Toinen. Kiitos. Ota siitä pojille. Kiitoksia. Olkaa hyvä. Tekää hauskaa. Jos kato, tuolta tulee joku, joka etsii meitä tyyliin, niin ei se nyt tänne näe. Oh shit man, what do we have here son? It's Bonbon. Yes sir. Paketti tulille. Ai karkkimain. Siitä näin ensimmäinen aina. Thanks. It was at this moment he knew. He fucked up. Työksee tätä namuilua. Oletteko te nähnyt ikinä näin paljon hyvänäköisiä tikkuja? Näin se on katsottu tommonen ankka. Tikkareita. Saatte enemmänkin kuin ihan. Oi. Ilman, ihan kuin ämpäreit jaettais. Nami. Mä pöllin loput namus. Ai mikä tulee? En mä kuule! Mitä me tehdään Linnanmäellä nyt? Mä oon liian vanha tää touhu. Mä oon liian vanha tää touhu. Mitä tää pyörii näin? Mä oon ollut tää Lintzi nyt ehkä semmonen tunnin verran. Mun on pakko sanoa, että toi oli ihan hullu kokemus. Toi äskenen laite, toi mustekala. Mitä hittoa? Siis me oltiin mustekalassa, se on pienten lasten laite, mut me ei oo niinku pitkä aikaa käyty Lintzillä. On tullut vähän ikää, niin huppuu. Oh fuck man. Miks tää
mikrofoni irto. Joo joo, tervetuloa tämän uusimman videon pariin. Tässä on tällainen irti otettu mikki. Oh. Heippa. Hei! Siinä on isä karhu ja kaksi pientä karhua. Tiedätkö kuka saa? Robert, paus. Mä menen linnunrata! Mä en tiedä, kuuluuko tämmöseen pausehaasteeseen toi, että se kaveri päästetään liikkeelle, mutta en mä jaksa. Mä käyn ton linnunradan tossa äkkiä eka läpi ja sit sen jälkeen mennään hakemaan toi äijä. Tässä on linnunrata. Hupsista. Katsotaan. Kattokaa nyt, millaisessa asennossa toi äijä jäi kattoo noita karhuja. Joo, jatka vaan, play. Aika outoja katseita sain. Oli aika kiusallista oikeesti. Jengi siis vaan niinku, jengi katto silleen. Paljon sun autot maksaa one by one? Aloitetaan alhaalta. Valkosit, addu, varmaan 100 €. Eikö mä unohdin? Mä en osaa nyt ihan mikki homma. 100 €. Farkut, H&M, 20 €. Vyö saatu, young money. Bonbon, merch. Mä oon tällainen lääkäri tänään. Tiedätkö tällainen hullu lääkäritakki? Niin. Siis tän hinta on priceless. Sit se on ollut mun... Täällä on huppari, tai joku näkyy, tässä on tämmöstä väriä. Crazy man, crazy baila. Eikö se ole 50? Joo, joku sellainen. Hullu jo. Huppari. Mä laittaa hupunkin päähän. Noniin. Tiedätkö, meillä on huppari tässä, missä saa hupun päähän. Näihin tunnelmiin, näihin kuviin. Shop rolle. Tää varmaan saadaan rolle ranteeseen. Eikö tää kelpaa? Ei toi kelpaa mihinkään. Käydäks hakee rolle? Noniin, yksi rolle, kiitos. Katsotaan, oi. Se noukkii ton tuolla. Oh my god. Et sä voi kaataa niitä sen pään. Mä kaadan vaan. Pinja tulee. Niin pinja. Valitkaa yksi tikkari. Saatte ottaa aikaa miettimiseen. Pinkki tikkari. Sillirtoa, karkkipussi ja tikkari. Sä saat valita wow. Sininen tai jälkeen. Sininen. Sininen. Siitä. Voittamaton palkinto. Ei kun nää mun mielestä vaan ruuhu. Nappaa nää naapuripallot tänne. 4 palloa menee paljon nopeammin. Toi heppa et juokse joku nimas turpaa. Rope. Äkki nyt. Mene! Mene nyt! Mene! Sulla on loppu suoraan. Ei, ei, ei! Mitä? Mene! Ota siitä! Mä olin juuri... Sulla on 5 sekuntia aikaa keksi tälle otukselle nimi. Se on tota... Sen nimi on... Sauli Niinistö. Sauli. Eli Sauli. Sauli. Joo, hyvä. Kiitos paljon. Seuraavaksi on autopesun aika. Oho. Sinä mukaan siellä. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Mitä on tänne pois? Joo. Joo. Tässä on tämmönen kärry varmaan. Se on ihan hieno juttu. Robert, pois. Hei. Mä menen tästä ympäri. Jap, hei. Pois. Joo, play. Mitä sun huppari on? Toi takki on ihan ruskea. Oori, kaikki on ihan ruskeena. Oma. Oi, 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 tuli suoraan päin. Ei tänne pääse. Häh? Oh my god! Niin. Muuta kuin kiipeämään. Osaatko mennä näitä? Mä nähtävästi! Come boss! Mitä painaa tää bagi? Ai ai, mitä tossa oli? Joona, play! Ei kannata tossa monta kertaa. Muuten se voi mennä alas. Voi vaan. Oi, oi, oi. Ah! Breh. Robert, pause! Play! Hei, pause! Jos mä menen eka. Ehkä sä voi mennä. Mä menen. Hei, jee!
man! Play! Hei, tuolla me ollaan. Noniin, Robi, pos. Nähdään. Älä jok, bro. Nähdään. Aijat pitää ottaa kyyti. Play! Kiva. Tosi kiva. Missä se sitten on etitäs? Vaikka se pisaa kyllä hei, vaikka nää, kun mä en pitänyt kertoa. Vaan kävelen. Jaa, palveen. Meni vähän minua. Joo, tää on helppo. Oi, jeppä! Mä oon jumissa. Oi. Täällä sataa nyt aika paljon, mut se on olkoon ronska äijii, niin se ei meitä haittaa. Tää video on tosiaan toteutettu yhteistyössä Bonibonin kanssa. Meillä oli ihan naurettava hauska päivä. Mä oon niin positiivisesti yllättynyt, miten tää päivä sai niinku käänteen. Esimerkiksi kuvas niinku laitteesta. Mm. Siis se oli ihan erilainen se tunnelma siinä. Jep. Ihan hullu. Ja sit tää kaatoshane kans tietysti. Tää luo tällainen, et on ihan niinku, sä on kuin morsian. Mikä kaatoshane yhtäkkiä? Hei, joo. Kiitos, että katsoit videon. Palataan ensi videon parissa. Sanokaa, bon, bon. Meidän voi ehdottaa kaikki haasteet, kaikki hauskaa juttu, mitä te haluatte tehdä. Me otetaan vastaan, tehdään näin. Joo, kiitos. I love you, Bon Bon.